Täysosuma kertaa kaikkia. Kyllä kaikesta näkee, että tienpää on oikein pyssymiehiä. Onnea. Kiitos. Minäkin koitan. Huippa. Ei, kyllä se on menty. Ja minnekä sä nyt kuvittelet lähteväsi? Pakko, siellä ammutaan. Aina sama juttu! Perkele! Kuka sillä ampui? Minä kokeilin Isolan kaksipiippusta. Pankinjohtaja Hujanen toimi linkona. Ihan sopiva homma siinä. Näin on. Kepilä, heitä korkealle, ettei tarvitse pitki tannelta lasettaa. Päältä pesee. Jäi vähän matalaksi. Kyllä nyt saa riittää ampumiset. Missä se heimo? Oletteko te laskenut siitäkin läpi? Kyllä se täältä jokin aika sitten taksilla lähti. Ja nyt lähtee Isolan isäntä myös. Korkeammalta mä olisin varmasti osunut. Älä sure sitä, säästy vähän hyvää kakkulalta. Olisi varmasti osunut. Ihan varmasti olisin korkeammalta kyllä osunut. Eiköhän se olisi Masankin aika lähteä kotiin. Ihan varmasti. Jos Esteri kyselee, niin liikeasioilla menen sepeteosta tapaamaan. Kyllä sepeteos nyt kaikkia kiinnostaa, vai mitä ilmeni? Puhu vaan omasta puolesta. Ne semmoset matalalta viistivät, ne on hankalia, mutta sepeteuksen oli helppo, kun se sai suoraan. Tämä on sepeteos nyt niin erinomainen, että kyllä minä siitä selvän otan.